Tuossa on lehmä. Ja tuolla näkyy ne 2 vasaa. Niin. Siellä on vasa. No, missä se toinen vasa näkyy? Tuolla. Tuolla. Niin, tää koti on ehkä tuolla. Niin. Äijäpä syö. Tämä on semmonen video, että tätä ei ihan jokainen se on kuvattua. Niin. Kato miten hienon näköisiä. Nyt lähtevät pois. Sitten kun te on ehkä tuolla.